Tämä on tämmöisen töissä käyvän ura-ihmisen laji. Koetaan vie päivässä, kun sen 1/10 sekuntia, toki vaatteiden vaihdot siihen luettuna. Ja sitten siihen jää koukkuun ja se olo, mikä siitä tulee, kun nousee avannosta, on ihan mieletön. Ja se tulee aina. Se on aivan sama, onko se siellä puoli tuntia vai käyt sä vaan kastautumassa. Ja se olo on sama. Se merkitsee oikeastaan, miten mä sanoisin, virkeätä työpäivää. Sitten kyllä mulle se merkkaa sitäkin, että mä pystyn nukkumaan hyvin. Sitten se merkkaa flunssattomia talvia. Ja sitten 30 asteen pakkasella saa naureskella niille, jotka palelee, koska avantoimarilla on aina lämmin. Oi, tämä lopputunne on mahtava. Aivan niin kuin semmonen kerrasto päällä. Ei palele yhtään, niin kun noussut vessään. Kaikenlaisille luunkolotuksille tämä on lääkettä ja sitten ennen kaikkea työpäivän nollauspaikka, että työpäivän kiireet unohtuu ja tätä nousee uutena ihmisenä hyvän tuulisena pois. Se voi tulla kiukkusena tänne, mutta niin, täältä kun lähtee, niin aivan niin semmoinen tunne on, niin kuin olisi käynyt jonkun ulkomaanmatka. Tämä sopii kaikille terveille ihmisille. Jos on sydänsairautta, niin sitten täytyy neuvotella lääkärin kanssa ja sitten semmoinen, joka on kylmälle allerginen, niin ei varmaan voi harrastaa. Täällä on varmaan semmoinen 200, joilla on avain ja sitten näitä kertakävijöitä on keskiviikkoisin. Niitä on todella paljon ja 7 kuukaudessa yli 10 000 kävijää ollut. Niin harrastajille se on tosi tärkeää ja niin nämä kaikki vaihto-oppilaat on löytänyt tämän. Se on heille niin ehdoton edellytys, että he saa käydä kokemassa tämän ja toiset jää sitten koukku, että ne käy joka keskiviikko, kun ovat täällä. Se on kokemisen arvoinen asia, että ihmiset tekee niin paljon kaikkia muutakin hassua, niin voisi joskus haastaa itsensä ja kokeilla, että uskaltaako mennä veteen ja sitten kokea se hyvä olo. Että kyllä se kannattaa.